Junkkari G-Visaat ja Junkkari G-Visaat Plus. Ohjelmaan on koodattu vaihdelaatikon hälytys, joka tarkoittaa sitä, että tutkimme koneen kardaanin ja siemenpuolen akselien pyörimisnopeuksien suhdetta. Ja tällöin me saamme vaihdelaatikolta hälytyksen, mikäli tuo suhdeluku muuttuu äkillisesti tarkoittain, että vaihdelaatikko on jostain syystä hajonnut tai joku osa siellä on voinut mennä rikki. No, nyt demoan tässä, miltä tuo vaihdelaatikkohälytys näyttää ja kuinka se kalibrointi tehdään niin, että tuo hälytys ei enää sillä siemenmäärällä toistu. Toki se tulee uudestaan, jos esimerkiksi säädetään yli plus miinus 25% syöttömääriä, eli käytännössä siemenpuolen akselin pyörimisnopeutta. Eli nyt laitetaan täältä nopeutta koneelle ja näin ollen saamme vaihdelaatikon hälytyksen, tai se tarkoittaa check kautta calibrate, eli tarkista ja kalibroi. Poistetaan hälytys, mennään sivulle 2, pitää jälleen oikeaa nappia 3 sekuntia pohjassa, ja nyt täällä näkyy call-nappi, jota painamme kerran, ja tänne ilmestyy nyt pyörimisnopeuksien suhde, eli täällä näkyy koneen nopeus ja sen suhde tähän siemenakselin pyörimisnopeuteen. Kuitataan se OK-napilla ja vaihdelaatikko on kalibroitu ja tämän jälkeen voidaan palata taas perusnäyttöön. Meni ohi, eli näin.